jotain vaihdettavaa. Tule takaisin myöhemmin, kun saan täydennystä. Kumoitus!
Kumoitus! Kumoitus! Kumoitus! Kumoitus! Thank you.
saan täydennystä. Tässä kammiossa lasketaan tupapisteet. Hei, Harri! Anteeksi. Anteeksi, en nyt ehdi jutella. Katso vähän, minne kuljet, Potter. Anteeksi, en nyt ehdi jutella. Pyyhkäis! Valitaan, mutta varastani ovat tyhjentyneet. Sinun on tultava myöhemmin uudestaan. Hiljaisuutta kiitos. Huomio oppilaat. Rehtori haluaa puhutella teitä. Hiljaa! Voit vieläkin menettää tupapisteitä. Tupapokaalin myöntäminen päättää tämän kouluvuoden ja tapahtumarikas vuosi se olikin. Seuraavaksi annan tupapokaalin sille tuvalle, joka on kerännyt tänä vuonna eniten tupapisteitä. Saammekohan me sen tänäkin vuonna? Sen jälkeen kun pelastitte Tylypahkan Harrin kanssa, voisi ainakin luulla niin. Neljäntenä on Korpin kynsi. Kiitos, ettet sanonut viimeisenä. Kolmantena, Puuskupu. Kiitos vain. Emme me olisi tänä vuonna ehkä enempää ansainneetkaan. Ja seuraavaksi toiseksi sijoittunut tupa. Se on varmasti Rohkelikko. Te olette ikuisia kakkosia. Enää ette varasta tupapokaalia meiltä, kuten teitte viime vuonna. Joka välttyi juuri ja juuri diskaukselta. Mitä? Ja se tarkoittaa... Ensimmäinen sija ja tupapokaali menevät Rohkelikolle. Yes! Me tehtiin se taas! Thank you.
Thank you.